Iltaa tätä kalapyhätöstä. Minun kalapyhättä. Joo, nytpä minä tuosta niin arvo yhdelle kalamiehelle, kovalle kalamiehelle, niin minä arvon tuosta jerkistä. Ja tuommoinen jerkki lähtee. Sitten lähtee sininen jerkki. Tuommoinen jerkki. Särävärinen jerkki. Ja Fire Tiger jerkki. Nämä jerkit minä arvon tulee. Lahjoitan tulee Pelsin kannulle. Pelsin kannuhan asuu Oulussa. Se on ennen tehnyt Pelsin kannun videota, mutta ei tiedä nykyään paljon tehdä. Peltsin kannu. Laitahan peltsin osoitetta, niin Mä laitan sulle tämmösen setiin tulee. Ne on ihan uusia, käyttämättömiä jerkkejä. Ne on taittu kerran uittaa tuota. Semmoset jerkit laitettiin peltsin kannulle ja tosiaan kävihän tuossa kalassa ja kyllä siltä nyt jotain. Tää rytinetä oli tuossa kaislikoitten reunassa. Ei tyhjä reissu ollut kuitenkaan. Mutta ei ollut ihan niin hyvä. Kiertelin tuossa vähän uusia paikkojakin etiin. Mutta ei ollut ihan niin hyvä rytinä kuin tuossa edellisenä päivinä. Se on ajoittunut nyt aika lailla tuonne. Minä en muista, että olko se kello tosiaan silloin, kun minä saan sen ison metrihaaven, niin olko se kello jotta 2 ja 3 välillä. Minä muistelin, että taisi olla. Joten on semmoinen kuva, että nyt tässä viime päivinäkin niin se paras syönti on ajoittanut just sinne. Jonnekin 2 ja 3 väliin. Ja silloin alkaa, niin kun se alkaa yhtä äkkiä kuin napin paino, kun se rupeaa paake käymään. Se haakin ottaa koviten. En tiedä, että pitää vähän tarkemmin seurata sitä. Että minä vähän semmoinen tuntuma nyt, että se on just tuossa. Ainakin eilen on just joskus 2 ja 3 välillä. Sitä edellisenä päivänä taisi olla kanssa 1 ja 3 välillä. Ja joten niin se niin ajoittu. Tosiaan niin verhohommiakin on. Vähän on aina harjoitellut tuossakin joenrannassa. Mutta tiellä nyt ei lohia ole, niin ei ainakaan lohta ei kyllä sua. Mutta sitä voisi haakkeekin koettaa, jossa tuotto vennesenkin mukka ja perholla haakkeekin. Tässä vähän erilaisesti haki kuin hakiperhohomma. Riihen pystyy tekemään kyllä perhohomman. Niin. Voi sitten hakkikin koitella. Mutta toisaalta, niinhän se Olli taas mulle sanonutkin, että kun on heittoperho on, niin ei sitä silloin tulla perhovehkillä, että oikeastaan hakee. Ja kun näillähän se sitten kääpisee. Kääpisee niin kuin se itse haaven pyydystäminen, että ei sitä tuolla tarvitse ruveta. Tuolla sitten niillä sitten keskityttää tuolla vehkillä sitten enemmänkin sitten sinne lohi ja taimen puolelle. No ensi kautena ainakin, kun taimehän on nyt taas olla, että se on raahotettu joka paikassa, niin ensi kautena ruvetaan sitten kiertämään. Tullaan kalastusvideoihin jatkettaan, kun tullaan lisäänä sitten, niin perhohommat. Taimenta ja kirjolohta ja nää. Semmosia. En usko, että tälle kaavelle. On tuossa Iisalmessa. Iisalmen ympäristössähän on muutama paikka, missä kyllä kirjolohta on. On, että ostas luvat, että eihän siihen. Multahan on kyselty sitä miljoonan kertaa, että onko sulla kalastusluvat. No mitäpä lottotte kuule. Että mitään erillisiä, tännekähän ei tarvi mitään erillisiä lupia, että paikalliset ei tarvi. Mutta mulla on se kalastuksen hoito, mikä maksu se on. Sen minä olen maksanut. Eli sehän on tavallaan, siinähän lukkokin, kun sen maksani tullaan, sitten pystyy, mulla on se nyt tuolla kännykessä.
PDF-nä, että en minä sitä ole tulostanut, mutta siinä lukko, niin kuin, lukko että kalakortti. Ja sehän on tavallaan niin kuin joku kalakortti ilmeisesti. Että se pitää olla. Ja sitten niin kuin, tieten niin kun menee johon, niin nyt mitä islamankin ympäristössä, mitä siinä on koirakoskeja ja näin, niin sinne pitää sitten ostaa erillinen. On päivänlupa, viikkolupa tai mitä niitä nyt on. En tiedä, jos joku tietää, niin mitä niitä on lohipaikkoja tuossa iso. Tiettäkö joku, että missä on kirjolohta ja mahdollisesti milloinko laitettu, että onko semmoista paikkaa, missä olisi vielä lohta, niin voisi sitä käydä kopaasemassa. Tai olko se Koirakoski, minä en nyt tiedä, että olko se Koirakoski nimeltä, että onkohan siellä niin tuota kirjolohta laitettu. Mutta joku paikka, jos olisi, tai jos joku tietää tässä ympäristössä, Savon ympäristössä semmoisia lohipaikkoja, missä sitä myös on, että ei ole joskus vuonna perunan laitettu viimeksi, että tietäisi, että olisi varmoilla, niin minä voisin kyllä käydä yhden reisun. Jos läheltä löytyy, niin tota, käydä sieltä yhden videon tekemässä sitten perhohommia. Joo, eikä tässä pitää kohta laittaa tuossa saana tulille ja lähteä saanaan. Näin ikäästi. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.